Et se on hirmuisen tärkeä mun mielestä opinnoissa se, että ei lähde tyytymään tavanomaiseen, vaan että ihminenhän ei voi tietää sitä, että miten paljon erilaista siellä on kätköksessä jossakin syvänteissä, niin omassa hengessä ja siellä lahjakkuuden eri muodoissa, josta vain osa on suoraan nimettävissä, että hän sitten haluaa lähteä haastamaan itsensä kohti jotain siis todella kunnollista, joka voisi olla juuri hänelle tunnusomainen jokin erityinen ainutlaatuisuus, se kunnollisuus. Mutta tuollaisessa yhteisössä, kun ihminen opiskelee, niin mä luulen, että se on kyllä aika hyvä yhteisö tässä suhteessa, koska siinä on monenlaista lahjakkuutta, mihin suuntaan tahansa katsoo. Ja sitä kautta tiettyä sitten semmoista ehkä myöskin määrättyä niin kuin tsemppiä siinä pyrkimyksessä, mikä mun mielestä tulee niin kuin tähdätä sitten todella korkealle. Et siis meidän tulee niin kuin ottaa tosissamme niin se, mitä meissä on, ja haaste kehittää se siis täyteen kukoistukseensa. Ja siis siinä suhteessa niin sellainen opiskelijayhteisö, jossa on upeita tyyppejä, lahjakkaita tyyppejä, monilahjaisia kiinnostavia tyyppejä, tyyliltä hyvin erilaisia henkilöitä. Ja sitten itse opintojen sisältö sellainen, että siellä on hyvin monenlaisia eri asioita. Niin musta on ihan erinomainen ympäristö. Mutta samalla on hirmuisen tärkeää se, että ihminen myöskin ne perusteet lähtee tekemään kunnolla. Ikään kuin hahmottaa sen tosiasian, että usein ei ole niinkään tärkeää täsmälleen se, mitä opiskelee, kunhan se on tarpeeksi vaikeaa. Jotta sä saat sun mielen auki johonkin siis kunnollisen vaikeeseen, jonka seurauksena sitten myöhemmin, kun työelämän yhteydessä niin kohtaa jotakin hankalaa, niin se ei ole ensimmäinen kerta, kun se tapahtuu, vaan sulla on voimaa rohkeutta sitten niin kuin mennä sinne niin kuin kulmaan täysillä, vaikka siellä on niin kuin kovat puolustajat niin kuin runnomassa sua ja sieltä sä niin kuin livahdat läpi.